Hei, tarttisin porukkaa mukaan salametsästämään tätä lintua. Siitä saa hyvät rahat. Pitääkö painaa? Tästä on vaikea pinnistää. Kukkien itsemurha! Mitä ihmettä sä sekoilet? Lunta sataa! Kesällä. Hänet pitää viedä hoitoon, annan vedetä nyt järkeneensä. Minä voin tehdä sen. Loistavaa! Me lähdemme teurastamaan. Katsotaanpas, missä se lintu oikein on. Suojelualueella, siellähän se. Minä otin ne kameranäkin mukana. Loistavaa! Nyt lähdemme kohti suojelualuetta. Matkaan siis. Mihin päin? Olen tullut liittovaltia suojelualueelle ja se taitaa olla tämä. Joten tänne siis. Tämä on erittäin jännittävää. Kyllä! Nyt olemme päässeet suojelualueelle. Tämä on erittäin jännittävää. Vai mitä? Erittäin jännittävää. Mä en jaksa enää. Älä sinä laiskottele. Se on loppu nyt. Minä tapan itseni. Kirjoitan viimeiset sanani ylös. Älä sinä silti mä kaikkia ruokia vedä läski. Olenpas minä läski, katso tätä läskin määrää. En jaksa enää kuunnella. Tästä saat. Vai, mitä tapahtuu? Minä tapan itseni. Joku toinen kerta. Meidän on parasta jatkaa matkaa. Hei, katsokaa. Tämä pukee minua. Voi kiitos. Menenpä pyyhkimään ne itseriviestit. Kiusan mukaan, jos olet kaikessa puissa. Käytään katsomassa, olisi vaikka tässä puissa. Loistavaa. Mennään katsomaan. Joo. En näe mitään. Ei täällä ole mitään. Tuolla on korkeita puita. Vää! Minä en ainakaan lähde mihinkään ennen kuin me olemme syöneet. Ei käy, minulla on nälkä. Vai! Minä olen tainnut syödä kaiken ruoan. Tällaisessa me voitit houkuteliaiset munasilla. Enpä tullut ajatelleeksi. Katsokaa, minä en pidä mistään kiinni. Linut pidät kalasta. Mutta sistenhän me voimme hankkia kaloja tuosta mesästä. Minä tiedän, että sinulla on salainen karkkikätkö siellä jossain. Ei, muuten varmaan ole. Ei täällä mun mielestä mitään oo, mut oho, ups, oli siellä sittenkin. Annapa kun minä kalastan. Nyt alkaa nykiä. Oi. Nyt taitaa tulla todellakin kala. Uei! Hannes, kun minä autan. Aja kun mitä on jäntävän. I'm on my way